aloittaa kaksinkamppailu. Voiton ja irtokiekkoon vahvasti tulee Puljujärvi. Kärppien paikka tässä. Puljujärvi scouttien edessä ujuttaa rystyltä tämän ottelun avausmaalin. 5 minuuttia 8 sekuntia pelataan suoraa aikaa ilman pelikatkoja. Tässä se ensimmäinen pelikatko tulee, kun Puljujärvi tekee kauden 3. osumansa. Puljujärvi, no ei mikään sama! Hyvää huomenta, Jesse Puljujärvi! 0-3, no niin. Nyt täytyy sanoa, että oli semmoista jääkiekkotaidetta tämä maali, että en tiedä tuliko selostamossa tippalinssi vai lirahtiko se pöksy. Pyörälän paikka, Kukkonen nousee, miestä maalin edustalla, kiekko maalin takana. Tilanne jatkuu edelleenkin ja vielä on aikaa jäljellä. Jonkmanin purku jää viivaan, Aaltonen odottaa, nyt pitää tulla nopea ratkaisu. Maali! 19.59 Sebastian Aho, 0-2. Nyt pääsee Hummelu tulemaan, Salosella pitää kiirettää, Jesse Puljujärvi läpi ajossa ja lukematon 0-2. Puljujärvi harvoin tällaisia tilanteita jättää käyttämättä. Ivan Hummel ristää kiekon, pistää nepin eteenpäin. Lähtönopeus on huippuluokkaa, niin kuin myös laukaus. 0-2 ja se on 4. osuma Puljujärvi. Brennan laitaan, Leskinen odottaa kiekkoa. Siitä nopeasti Brennanille, nyt pääsee Puljujärvi riistoon, kääntörysty puolelta ohi maalin. Sitten uusi syöttö ja siitä oli Puljujärven toinen paikka, mutta ei onnistu. Koneen lyö häntä laitaan kiinni ja näin kiekon nappaa Masur. Pelaa laidalle Pyörälälle. Pyörälä Puljujärvi kaksikko S-alueella ja pelaapa upeasti yhteen ja onpa upea maali. Mika Pyörälä ja Jesse Puljujärvi namuttelevat kyllä sellaista seinäpeliä keskenään, että nyt on Ässien kupongit sekaisin. Kukkoselle, joka palauttaa Puljujärvelle ja Puljujärvi lähtee vihaisesti laukomaan reippaasti kuitenkin. Maalin yli lähtee tuo kuti, Aho pelaa hyvin siihen Kukkoselle keskeen ja Puljujärvi uudelleen! Ja Jesse Puljujärvi laukoo kiekon sisään! Kärpät menee 3-1 johtoon. Puljujärvi sai toisessa erässä hieman kolhua, kun Atte Pentikäinen, oma mies, nosti kiekon silmäkulmaan. Sitten eteenpäin Aholle ja tästä pääsee iskemään Puljujärvi! Ja Jesse Puljujärvi laukoo kiekon sisään! Sieltä se tulee, Jesse Puljujärvi avaa tämän ottelun maalihanat napakalla laukauksella ja Kärpät menee 1-0 johtoon. Tästä Vieriskonsertista päätellen, kun nyt menettää sitten Puljujärvelle kiekon Vainonen. Puljujärvi ei onnistu hänkään. Molemmat maalivahdit ovat läpiajot tässä ottelussa nyt selvittäneet. Lutivaara liikkeelle. Puljujärvi menee keskelle ja ui sieltä selustasta läpi Puljujärvi, mutta Ratsovina vetää pidemmän korren. Erittämään hyökkäyksestä Masuria. Toisella puolella Markus Lutivaara. Greenin epäonnistunut avaus, Puljujärvi pääsee nousemaan tekopaikkaan ja kiekko maaliin! Jesse Puljujärvi! Taneli Ronkainen, illan 7 pakki, ei ole tässä ottelussa jäällä käynyt. Pitkänen jakaa laitaan, Aho pyöräyttää sinne maalin taakse. Mennään 5-5 vastaan ja Pyörälä tekee maalin! Tuttuja takajättöjä ja nyt tulee Hazardia, Kärpille on aukeamassa tässä paikka, mitä tekee Sebastian Aho, tarjoilee sinne loistavan paikan. Kiekko kimpoilee luistimista ja sitten pelataan. Puljujärvi pelaa Ivan Humlille paikan takatolpille ja onnekkaat pomputkin ovat jo Kärppien puolella. Säilyy, Aho tulee, laukoo Setänen, torjuu Puljujärvi, Aho! Ja kukapa muukaan tämän homman ratkaisee kuin Sebastian Aho ja Jesse Puljujärvi saa siihen myös syöttöpisteen. Puljujärvi takaisin. Aho, Puljujärvi! Seuraava tältä parivaljakolta. Muistellaan viime vuoden Kärppiä, jossa siis tutkapari Donskoi Kemppainen leipoi ylivoimalla järkyttävän määrän maaleja ja oli ihan keskeisiä pelaajia siinä, että Kärpät voitti mestaruuden. Maalin edustalle Aho. Viivassa Aaltonen. Aho kaventaa keskelle. Puljujärvi ja sinne laulaa Jesse Puljujärvi alakulmaa peli 2-0. Murhaavan tehokasta on Kärppien ylivoimapeli. Aho pelaa nyt tällä kertaa Kukkosen lapaa tavoitellen. Pyörälä, Aho tulee Puljujärvi. Se Puljujärvi ei epäonnistu toista kertaa ja tuo Kärpät peliin mukaan, vaikka IFK saa rivinsä täyteen. Ja nyt se
kuvio toimii ja se on oululaisittain tärkeä ja vielä kerran tärkeä maali. 3-1 Jesse Puljujärvi. Niin yrittää ohjata, saa kiekon uudestaan Aholta ja nyt on loistava paikka Kärpillä ja sieltähän se tulee. Avausmaali nimittäin ja se on Jesse Puljujärvi, joka pääsee tinttaamaan lukemat 1-0. Niemelä olisi viivalla, mutta siitä toimitetaan maalin kulmalle ja siinä on myöskin paikka. Ja siitä Mika Niemi siirtää Kärpät 1-0 johtoon. Sitten lähtee Puljujärvi. Jättö Kukkoselle, Kukkosen ohjaus sinne maalille ja kiekko on häkissä. Keskelle hyvä avaus ja maalintekijä Puljujärvi tulee sieltä ja nyt sitten laukoo ranteella, mutta Juvonen torjuu tämän. Siinä oli sanotaanko maalin näköinen tilanne. Uudelleen Pyörälä. Ja näin Kärpät pääsee kiekottelemalla paineelta pois. Puljujärvi Pyörälä laukoo ja tällä kertaa Kilpeläinen pitää luukut kiinni. Laaksolle pedataan siihen paikkaan, ei kuitenkaan onnistu Laakson ohjaus, Kärppien vastahyökkäys, Puljujärvi loistava syöttö keskelle ja Pirnes veivaa. Jäähy on tulossa ja tulee myöskin rangaistuslaukaus, eli Esa Pirnestä rikotaan rankkarin arvoisesti. Puustisen maalilla tasoittanut ottelun sitten Nordenskiöldin kadulla. Humli ja Puljujärvi tällä maalin edestä 2-1. Huml, Puljujärvi, kaboom, 2-1. Näin myös tapahtuu. Puljujärvi ampuu ja kyllä tulee maali. Huml ohjaa ja 26 sekuntia vielä peliä jäljellä. Ivan Huml käyttää Walesin rangaistuksen hyödyksi ja Kärpät tulee maalin. Ottelun ensimmäistä erää korjataan, se on Nutivaara tuo maalintekijä, joka Ja Puljujärvi täynnä itseluottamusta käyttää Laatikaisella, saa kiekon takaisin itselleen. Valtavalla vauhdilla tulee ja laukoo takakulmasta aavistuksen verran maalin ohi. Nutivaara, Puljujärvi lähtee sieltä valtavalla vauhdilla. Aho on mukana, Puljujärvi tekee oman ratkaisunsa. Mutta kiekko nousee kuitenkin, nousee korkeuksiin. Vili Sopanen, toinen yritys. Jesse Puljujärvi hyvällä vauhdilla ja Pyörälä menossa laidalla. Pyörälä ottaa hanskalla kiekon mukaan, kaventaa siihen keskelle, laukoo ja sitten on Ratsoviina maalissa. Tuomari levittää kätensä levälleen, joten siitä ei sen kummempaa tule. Puljujärven syötöstä kuitenkin vauhtiin laitettiin. Mika Pyörälä laidalta. Tässä vielä hieno pelin rakennus Jesse Puljujärveltä. Mutta lopulta Kärpät sen saa haltuunsa. Hirsovitsa loistavaa puolenvaihtoa, mutta Puljujärven kuti se jää hieman ujoksi. Siinä nimenomaan Canyonia tavoiteltiin, ei osunut tämä syöttö kohdalle Niemi. Ja nyt on toisella puolella Puljujärvi, Niemi, ai, mikä namuttelu siitä Niemi, Puljujärvi pari valjakolta. nyt siellä on muuten Sebastian Aho nostettu myöskin ykköskentälliseen mukaan. Ja siinä on heti tasoitus ja juuri ykköskenttiin on nostettu Sebastian Ahohan ja tyylittelee kolmannen erään ensimmäiseen vaihtoon kiekon sisään. 100 katsojaa siis tänään. Mukavan messevä yleisömäärä lauantai-iltaan Oulussa. Pirnessä oikealta sisään, Puljujärvi menossa maalille ja siitä pääsee Puljujärvi ja peli on näin ollen 1-0. Jesse Puljujärvi, nuorten maailmanmestari ja tämän päivän juhlakalu Oulussa pelaa ensimmäistä ottelua maailmanmestaruuden jälkeen kotiyleisön edessä. Jesse Puljujärvi vie Kärpät 1-0 johtoon.